Tänään mä kerron sulle, kuinka paljon sun täytyy syödä, jotta sun lihasmassa kasvaa. Mä kerron sulle myös, mitä se maksaa ja miten se kannattaa tehdä helposti. Mä en ala opettaa sua, miten sä syöt, että sä laitat sen haarukan sun kurkkuun, vaan mä kerron sulle, miten sä valmistat ruuat ja miten sä saat sen erittäin helposti toteutettua ilman, että se haittaa ja vaikeuttaa sun arkista päivää. Aloitetaan aluksi, mitä tää ruoka maksaa. Kato tätä suurta, kaunista ruokavalikoimaa, jonka mä just äsken käyn nostaa kaupasta. Meiltä löytyy 1,8 kiloa kanaa, kilon verran riisiä, 2 isoa muropakettia, meiltä löytyy mantelinmaitoa, löytyy normaali rasvatonta maitoa, löytyy 750 grammaa kaurahiutaleita, 10 luomukananmunaa, mä ostin jopa Pepsi Maxia 6 tölkkiä, luomubanaania, maapähkinävoita, vihanneksia. Tää koko setti maksoi 55 euroa ja 75 senttiä. Vähän alta 60 me saatiin erittäin iso kasa ruokaa. Kun sä meet Subwayhin syömään, yksi ateria maksaa nopeasti 12-15 euroa. Sä otat sen Foodlong Patongin limun kanssa ja sit sulla tulee vielä 4 keksiä siihen mukaan. Se on tosi nopeasti se 12 euroa, joka vain yksi ateria. Kun mä itse ostan kaupasta ruokaa, mä teen kanariisiaterian. Se maksaa 2,5 euroa, ehkä 3 euroa. Eli jos mä teen itse ruuat, niin mä säästän moninkertaisen hinnan joka aterialla. Kuinka paljon sun pitäisi syödä, jotta se lihasmassa kasvaa? Yleensä puhutaan, että täytyy olla plussakaloreilla, eli sun täytyy syödä yli oman kulutuksen, jotta siellä on tarpeeksi ravinnetta se lihassolun suurenemiseen, eli hypertrofiaan. Mutta mistä se plussakalori pitäisi tasaantua? Eli käytännössä meillä on 3 kategoriaa. Meillä on proteiinit, hiilihydraatit ja rasvat. Aloitetaan nyt proteiinista. Kuinka paljon proteiinia kannattaa syödä, jotta se optimaalisesti pystyt kasvattamaan lihasmassaa? Mikä on sen määrä? Oma kehon paino on yleensä aika hyvä puntari luokitella se proteiinien määrä. Yleensä puhutaan, että jos haluaa täyden hyödyn, niin 3 grammaa per kehon paino. Mutta keho voi koostua eri suhteista. Eli jos sä tiedät tarkan rasvattoman painon, joka on mulla esimerkiksi noin 90-95 kiloa, niin siihen painomäärään mä ottaisin ehkä 4-5 grammaa. Eli jos mä painan 90 kiloa rasvattomana, niin mä ottaisin vaikka 5 grammaa per rasvaton paino, niin se tarkoittaa, että se olisi 450 grammaa protskua per päivä, joka on tosi iso määrä. Sitten siirrytään rasvoihin. Kuinka paljon rasvaa? Miksi ja mistä lähteestä? Rasvaa mä en yleensä käytä kauhean paljon itselleni, koska mun keho toimii tosi hyvin hiilihydraateilla. Joillakin mun valmennettavilla toimii keho paremmin rasvalla, joten heille mä lisään enemmän rasvaa, mutta ei paneuduta siihen. Vaan yleensä semmonen gramma per elopaino on hyvä rasvamäärä. Rasva auttaa ihoon, hormonitoimintaan, aivoihin, tosi moneen asiaan, joten sitä ei kannata jättää pois tai olla huomioimatta, vaan mä sanon aina näin ihmisille, ota hyviä rasvoja tarvittava määrä ja loput, mitä tulee ruokavaliosta, muun muassa kaurahiutaleista, ehkä jauhelihasta, kananmunista, ties mistä muualta yleensä rasvaa kertyy tosi paljon, niin se tulee sitten siinä plussana, kuhan se pysyy siinä noin gramma per elopaino määrässä. Itsellä on ehdoton suosikkilähde, on kyllä rasvalle maapähkinävoi tai ylipäätään pähkinät. Ja toinen on avokado, mä tykkään laittaa avokadoa muun muassa ruisleivän päälle, nyt mulla ei avokado tällä hetkellä. Mutta se on semmonen suuri herkku, silloin kun sitä löytää kaupasta just tuoreen avokadon, se on bueno. Muuten mä tykkään paistamiseen käyttää kookosöljyä, se on hyvä. Kookosöljy, mä suosittelen paistamiseen, jos tehdään ruokaa, niin kookosöljy ei muuta rasvamuotoa. Kuten muun muassa oliiviöljyllä on tapana, että jos oliiviöljyä lämmittää, niin on tehty jonkinnäköisiä tutkimuksia, että sen rasvan muoto muuttuu huonommaksi. Oliiviöljyä mä tykkään itse asiassa juoda. Tää on tosi helppoa saada päivärasvat täältä. Mä juon aamuisin ja iltaisin rasvaa oliiviöljyä. Ja siitä mulla menee yleensä sellainen ruokalusikallinen tällä hetkellä. Sitten viimeinen lähde, eli hiilihydraatit. Tää on mun lempikategoria, niin kuin monen myös teijästä, koska hiilarista yleensä tulee se hyvä maku ruokaan. Ja mä aloitetaan riisistä. Riisi on tosi hyvä hiilihydraatin lähde.
Mä en itse asiassa käytä tummaa riisiä tai pitkäjuoksusta riisiä, vaan jasmin ja basmati riisi toimii ihan tarpeeksi hyvin. Sen näkyy pikkusen vähemmän kuituu, mutta se imeytyy nopeammin, se on vatsaystävällisempi. Ja mä oon jopa huomannut, että se jopa täyttää maate paremmin kuin tumma riisi. Joten mä tykkään käyttää tätä, ja tätä mä myös määrän kaikille mun valmennettaville. Mä käytän Uncle Ben'sia, se on ehkä 2-3 kertaa kalliimpaa kuin joku pirkkahalpariisi. Mutta kun puhutaan ruoasta, niin mä en tinkimä hinnasta, koska sä olet mitä sä syöt. Jos sä syöt paskaa, sä näytät paskata. Ja jos sä syöt halpaa paskaa, niin sä näytät halvalta paskalta. Mä mieluummin syön laatua, jota mä näytän arvokkaalta. Ja lihaa, jota mä näytän laadukkaalta ja lihakkaalta. Jotenkin menee loogisesti, en tiedä. Sitten tietenkin aamupalojen alfan, kaikkien bodarien lempiruoka, elikkä puuro. Ja tähän tietenkin sopii kaikista parhaiten munavalkuaisen, mutta ei mennä proteiinisen pidemmälle nytten. Mä tykkään puurosta, kaurajutaleista, menee joka ikinen aamu. Mä oon huomannut sen, että jos mä en oo syönyt puuroa, mä oon syönyt jotain kevyempää tai jotain toista hiilihydraattivaihtoehtoista ruokaa aamulla, niin se vaikuttaa mulle heti treeneihin. Ihan heti. Mä huomaan sen saman tien mun treeneissä ja mä huomaan sen myös siinä, että kuinka täydeksi mä tuun. Eli puuro on semmonen raaka-aine, josta mä en kyllä hirveän hevillä luovu. Ja myöskin dietillä se on raaka-aine, josta mä haluan viimeisenä tiputtaa grammamääriä. Eli puurosta, kaurahiutaleista mä yritän pitää mahdollisimman pitkään kiinni. Sitten meiltä löytyy myös banaaneita. Ostin tämmösen 4 luomubanaania. Näitä mulla menee tällä hetkellä aamupalan kanssa, mutta monesti menee välipalassa, muun muassa vaikka heran ja mantereiden kanssa. Tai sitten palkkarissa, mutta mä itse tykkään kyllä palautusjuoman sekä treenin jälkeisen aterian pitää erittäin simppelinä, helposti nautittavana muun muassa vaikka smoothien muodosta tai muron muodosta tai nestemäisenä muuten, niin banaanit ei sovellu siihen. Mä huomaan, että banaanit täyttää mua aika nopeasti, vaikka niissä on aika pieni määrä ravintoa. Sitten, mikä on herkullinen ja terveellinen palkkari? Murros. Cornflakeseja mä itse asiassa joillekin valmennettaville laitan aamupalaan, riippuu ihmisestä, jos ei puuro uppoa, niin mä laitan cornflakeseja. Mutta Chocopox, suklaamurot, tää on aika semmonen hauska finesserkku. Massakaudella toimii, mutta tän saa sovellettua myös diettiin, jos osaat säätää hiilihydraatteja hyvin. Mitä tämä pitää sisältää ja miksi tää on hauska ja hyvä? No, hauska sen takia, kun se maistuu hyvälle. Mutta miksi tää on myös hyvä hiilarin lähde, treenin jälkeen esimerkiksi? Katsotaan ravintosisältöä. 100 grammassa on 1,9 grammaa rasvaa. Eli erittäin vähän turhaa rasvaa, jota me ei tarvitakaan. Hiilihydraattia on 84 grammaa, joista on 17 grammaa sokereita. Sokerit on pienissä määrin ihan hyvä. Varsinkin palautumiseen treenin jälkeen. Se nostaa sun verensokerit huippuun. Sä jaksat ja palaudut nopeammin treenistä. Ja se aiheuttaa pienen insuliinipiikin myös sulle, joka auttaa sitten kuljettamaan ravintoaineita suoraan sinne treenatulihakseen. Joten pieni sokeri treenin jälkeen ei ole pahitteeksi. Kuitua löytyy 3 grammaa ja proteiinia löytyy 6,3 grammaa myöskin. Eli aika hauska palkkari. Ja mä yleensä laitan, jos ihminen on dietillä, mä käsken mantelimaitoa. Maistuu tosi hyvälle. Sisältää B-vitamiinia, D-vitamiinia, E-vitamiinia, kalsiumia. Joten on myös terveellinen vaihtoehto. Kaloreita ei ole juuri yhtään, eli tätä voi käytännössä syödä niin paljon kuin haluaa. Tai jos menee makroihin, niin toinen hyvä vaihtoehto on rasvaton plusmaito. Litrassa on 50 grammaa rotskua ja saman verran myös sitten sokereita, eli täältä saa lisää sokereita tarvittaessa. Rasvaahan tässä ei ole yhtään. Mitä muuta kivaa tää 55 euroa mahtui? No, mä ostin Pepsi Maxia. Tää on semmonen herkku, mitä mä tykkään juoda. Mä juon joka ilta yhden tai kaksi tölkkiä. Mä laitan sen mukiin, mä laitan muutaman jääpalan, nautin samalla aikaa kun katson Netflixin vaimon kanssa. Se on semmonen kiva herkkupala, jossa ei ole kaloreita. Älkää joko liikaa Pepsi Maxia, liikaa on aina liikaa. Mutta tää on semmonen, mistä mä tykkään juoda ja mä annan myös sun valmennettavien juoda. Sitten mä ostin parsakaalia. Tää on tän hetkinen vihannesvalinta, parsakaalia ja pinaattia. Mä yhdistän yhteen annokseen. Aika kierro kombo, mutta mä oon kierro ihminen muutenkin. Joten parsakaalia ja pinaattia, näistä mä pidän. Sitten nostin myös luomukananmunia. Eli olisin päässyt ripasti halvemmalla kananmunien suhteen, jos olisin nostanut massatuotannolla olevia kananmunia. Mutta koska mä oon testoihin, mä haluan pelastaa planeetan julmuudelta, niin
mahti luomukananmunia, jossa kananmunalla on vähän mukavammat oltavat. Ja kuinka paljon hiilihydraattia pitäisi syödä? Me ollaan valittu se proteiinimäärä jo, me ollaan valittu rasvamäärä jo. Nyt mä ottaisin lopun kulutuksen mukaisesti hiilihydraatista, eli se määrä tulee olemaan X, koska me halutaan loput kalorit ottaa hiilihydraatista, jotta sä meet pienelle plussalle. Ihmisen ei tarvitse mennä kauhean suurelle plussalle, eli paino nousee vaikka 0,5 kiloa viikossa, koska siitä on valtaosa rasvaa ja nestettä. Ihmiset yleensä laittaa kalorit korkealle plussalle, jotta se on semmoinen niin kuin vakuutus, että ne varmasti syö ylikulutuksen, että se rasvassa kasvaa. Mutta silloin se vakuutuksen mukana tulee myös rasvaa kehoon. Jos sä syöt optimaalisen määrän plussalle, niin se plussa siirtyy vain liasmassan kasvatukseen, jolloin sä pystyt luomaan uudesta liasmassaa. Tämä valitettavasti tarkoittaa sitä, että ei hirveästi ole varaa syödä ohi ruokavalioon tällöin. Eli sä et voi syödä hamburilaisia ja pizzaa sun muuta skeidaa, koska silloin sä näytät myös skeidaa. Tällä keinolla on mahdollisuus tuoda puhdasta lihasmassaa ilman, että rasvaa tulee kehoon. Mutta se vaatii vähän enemmän johdonmukaisuutta ja säännöllisyyttä. Nyt lainataan Mika Nyyssölää. Me laitettiin kaikki lihat kerralla pannulle ja nyt joku sanoo, että hei, se olisi paljon nopeampaa, jos laittaisit paketti kerralla siihen pannulle. Mä tiedän, että se on nopeampaa, mutta mä oon niin laiska. Kaikki kerralla. Mä olen valmistanut mun päivän ruuat. Aikaa meni 35 minuuttia noin. Valmistin ne erittäin hitaasti. Mutta mä olisin voinut valmistaa vaikka seuraavan ja vaikka ylihuomisenkin ruuat samaan aikaan. Eikä se aika kulunut yhtään sen kauemmin. Eli nyt mulla on 3 ateriaa, 3 lämmintä ateriaa tällä päivällä tehtyä. Nää mä pakkaan mukaani. Tarvittaessa laittaisin kylmälaukkuun, mutta kun työpaikalla on jääkaappi, niin mun ei tarvitse ottaa kylmälaukkua. Nää mukaan ja mihin tahansa mä aina meen, niin ruoat tulee aina mukana. Se on erittäin helppoa. Ne pysyy kylmänä aamusta iltaan kylmälaukussa muun muassa. Puhelimia voi laittaa vaikka tarvittaessa ajastuksen. Prrr, kello soi, ruoka-aika, syödään taas ateria numero 1, ateria numero 2 ja sitten vielä ateria numero 3. Sitten mä syön aamulla, treenin jälkeen ja illalla vielä. Elikkä mä saan 6 ateriaa erittäin helposti mukaan. Erittäin helppoa on loppupeleissä ruokaohjelman noudattaminen. Se on myös erittäin edullista, elikkä sä säästät sinne rahaa, kun sä et syö ulkona joka päivä. Ja se on myös erittäin maukasta, koska sä saat tehdä just sen makuista ruokaa, kun sä itse haluat. Sä voit käyttää niitä mausteita, niitä vihanneksia, semmoista lihaa, mistä sä itse pidät. Eli erittäin helppoa, halpaa ja lihasmassaa kehittävää.